Suuri osa vanhemmista ei todellisuudessa tiedä sitä, että kuinka lähdetään liikkeelle, kun kysymyksessä on lapsi, joka ensimmäistä kertaa kohtaa hiihtovälineet. Ja voi melkein sanoa, että ensimmäistä kertaa kohtaa lumeen siinä merkityksessä, että lähdetään hiihtämään. Silloin tärkeintä on ne varusteet, asialliset varusteet. Väline on sen hiihtosuorituksen kaikkein onnistumisen kannalta tärkein asia. Ja lasten hiihtosuksessa niin tämä kenkä-side-järjestelmä kaiken kaikkiaan on oikeastaan se, joka ratkaisee sen, että onnistuuko se hiihtäminen vai eikö se onnistu. Ja kun on pienestä lapsesta kysymys, niin se kenkä täytyy olla semmoinen, jolla voi tehdä muutakin kuin hiihtää. Ja silloin tämmöinen tavallinen talvikenkä on useimmiten se kaikkein toimivia paras ratkaisu. Eli silloin kun halutaan lopettaa se hiihtäminen, voidaan samat kengät jalassa mennä tuonne pulkkarinteeseen laskemaan pulkkaa tai kiipeämään lumilinnaan tai rakentamaan sen lumen kanssa mitä tahansa. Ja toinen mikä on tärkeää on se, että kun se tavallinen kenkä sitten laitetaan siihen hiihtovälineeseen, sukseen, niin se ensimmäinen useimmiten ja paras on toimiva mäystin. Tämmöisen mäystin siteen asennus on erittäin tarkka ja tärkeä toimenpide. Jos tämä side on vähäkään liian iso niin, että kenkä ei pysy kunnolla paikallaan, niin on lähes mahdottomuus onnistua siinä itse hiihto-opetuksessa ja oppimisessa. Sen takia tässäkin tämä on ruuvattava tämä sidesysteemi sillä tavalla, että tämä täytyy irrottaa sieltä ja asettaa kengälle sopivaksi niin, että se kenkä asettuu jämäkästi tähän siteeseen niin, että se kiristyy sekä täältä kärjestä että myös sitten tästä itse kengän päältä myös. Eli tällä tavalla me saadaan kiristettyä tämä side tähän paikalleen näin. Ja sitten lukittua se siihen tukevasti. Ja tällä tavalla tämä kenkä nyt pysyy täällä koko tämän liikkumisen ajan niin täällä siteessä. Itse tämä suksi täytyy olla riittävän ensinnäkin sopivan mittainen. Topi tuuppa tänne, katsotaan minkä mittainen tämä suksi on. Noin. Yleensä lähtökohta on se, että mitä pienemmästä hiihtäjästä on kysymys, niin sen lähemmäksi se on sen hiihtäjän kokoinen. Tavallaan tämän suksen pitää kasvaa ulos täältä hiihtäjän sisältä. Tämä suksi kuitenkin täytyy olla semmoinen, että siinä on vähän sitä normaalia suksen mallia, mutta se ei saa olla liian jäykkä. Ja tällä tavalla esimerkiksi tämä suksi, niin tässä kuitenkin on ihan selkeästi pieni pikku jalkavuus, mutta tämä on erittäin löysä, jolloin tällä tämä hiihtäminen onnistuu. Tämä suksi on semmoinen, joka ei tarvitse voitelua lainkaan. Eli tällä suksella nuori hiihtäjä voi kyllä hiihellä sen mitä tarvii. Eli täällä on tämmöinen mekaaninen pito. Eli suksi on, sinne pohjaan on tehty tuommoinen suomupohja, joka sitten pitää siihen suuntaan, kun potku lähtee ja taas sitten sen pitäisi luistaa eteenpäin. Katsotaanpa sauvat. Sauvojen mitta. Sauvojen mitta on sopiva, kun se on tuohon. Katsotaanpa, onko se oikean mittainen. Kainaloon asti, kainaloon kohdalle. Katsotaanpa, meneekö se kainalo alle asti. Tuonne, noin. Topilla oikean mittaiset sauvat. Eli ennempi sauva saa olla vähän lyhyt kuin liian pitkä. Se pitkä sauva on enempi ongelma. Ja nyt tämä sauva oikean mittainen. Nyt tämä vaativa vaihe, Topi, tämä pitäisi saada käteen jotenkin. Sanoppa terve. Terve. Tiedätkö, kenelle nyt pitää sanoa terve? Sano tälle sauvalle terve. Terve. Täällä näin. Terve. Nyt minä näytän vielä yhden terve sanoa. Täältä. Pistäpä käsi tuolta alhaalta, noin. Tuolta sisältä. Tuolta. Ja nyt sanot sauvalle, että terve. No niin. Ja siellä se on kädessä. Sanottiin sauvalle terve ja sauva meni samalla käteen. Aivan oikein. Varusteiden lisäksi vaatetus on erittäin tärkeä asia. Ja vaatetus täytyy olla semmonen, että kun ollaan lähdetty ulos, jos välillä hiihtäminen ei miellytä, niin voi lähteä tuonne lumihankeen telmimään, laskemaan pulkalla mäkeä tai tekemään jotain muuta. Niin, se on se, minkä takia meillä on tämmönen lämmin toppihaalari päällä, eli riittävän lämmin asuus. Kun 3-vuotiaan kanssa lähtee liikkeelle, niin siinä täytyy ennen kaikkea ajatella sillä tavalla, kun vanhempana ajattelee. Eli pyrkii antamaan lapselle mahdollisimman myönteisen kokemuksen siitä ja elämyksen siitä, mitä se tekee. Nyt lähdetään kävelemään sukset jalassa. Noin. Näin. Ja kävellään eteenpäin. Kävele. Sitä pitkin tätä näin. Hyvää. Loistavaa. Hyvä, Topi. Sopiva ikä hiihdon harrastamiselle on oikeastaan
ei niinkään ikää ole se, vaan että kun oppii kävelemään, niin samaaikaisesti voi aloittaa myös sitten se hiihtoharrastamisen. Hyvä Topi! Kävely onnistuu hyvin. Noin! Loistava! Hyvä! Hyvä, hyvä! Itse siinä suorituksessa tärkein on se, että siinä pitää ajatella ihan kuin polkupyörällä ajamiseen opettamista, jossa pidetään sitä pyörää pystyssä. Tässä tapauksessa pidetään sitä hiihteä suksilla pystyssä. Annetaan se horjua sopivasti, päästetään irti, mutta varmistetaan se, että sitä kaatumisia tulee mahdollisimman vähän. Yleisin virhe, mitä vanhemmat ensimmäisellä kerralla voi lasten kanssa tehdä, kun lähdetään hiihtämään, on se, että viedään semmoisen paikkaan se lapsi, että se ei oikeasti voi edes onnistua. Lähinnä tarkoittaa sitä, että on ylä- ja alamäkiä. Tasainen paikka, missä on riittävän hyvä latu, missä ne sukset pysyy mahdollisimman hyvin suunnassa koko ajan, niin se turvaa sen, että silloin onnistutaan siinä suorituksessa parhaiten. He hyvää, hyvin menee, loistavasti. Ja koko ajan tasapaino kehittyy. Liikku ja noin korjaa, Topi osaisi hyvin korjata ladulle tuon liikkeen. Näin, hyviä eteen taakse menoja. Niin kuin näette, mä pidän koko ajan kiinni pikkusen tuota puserosta. Ihan niin kuin pyörällä opetettaisiin ajamaan, niin samalla tavalla pidetään pyörää pystyssä. Tässä pidetään miestä pikkusen pystyssä, mutta annetaan horjua sopivasti niin, että koko noihin tulee hienoja horjauksia eteen taakse. Näin. Ja koko ajan mies pääsee eteenpäin. Hyvä.